Mulla on vähän kokkahätä. Okei, mene vaan. Hei vittu! Paskea! Nyt. Mitä vittua? Täällä haisee. Nyt. Sorry. Mä kävin paskalla. Nyt. Nyt. Täällä haisee. Yeah. Olen huorea numero 1. Olen huorea numero 2. Olen huorea numero 3. Me olemme huoria ja me haluamme panna. Sorry, what the fuck? Olen ilotyttö Xenia ja haluan panna. Häipykää! Mitä? Sanoimmeko jotain väärää? Vakan! Häipykää huoreat. Olemme ilotyttöjä ja vaadimme huoraa. Mistä? Peräännytään! Huora Iine perääntyy. Joo, tää oli aika outo. Sori, tää oli... outo. Joo. Kiva kun katoitte. Joo. Joo, tää on tämmönen... Joo, siis tulee ihan kunnollisiakin videoita, mutta... Joo. Heippa! Heippa!